Tervetuloa kuuntelemaan Hauis-radiota, ohjelma, jossa puhutaan voimailusta ja kaikkeen siihen liittyvästä. Ketäs meillä on studiossa tänään? Tänään studiossa on minä, Niklas, tuottajan paikalla, ja toimittajina on Jeti ja Aada. Ja tässä on kaksi vanhaa puheenjohtajaa kerhosta ja kaksi SM-mitalistiakin voimannostosta. Jeti, mikä on sun voimannostotausta? No voimanosto on tullut harrastettu ehkä se joku 6 vuotta nyt ja voimailua salilla käynti itsessään 10 vuotta ja kaikkea muuta siinä ohella sitten ja enemmän voimapainotteista treeniä ollut viimeiset vuodet vaan. Joo, ja itse on voimannostossa ollut nyt 5 vuotta, näistä 4 itse kisannut ja on valmentanut siinä ohella ja uusia nostajia meidän salilta. Meillä on ollut kursseja, joissa opetellaan voimannoston perusteita jne. Ja siellä on ollut paljon mukana. Aada, mikäs sun voimannostotarina on? No, mä oon aloittanut salilla käymisen joskus junnuna itekseni ja sitten tulin Hauiskäynnön kurssille ja sitten sitä kautta 2 vuotta niin kuin voimailu ja aloittanut kisailemaan. Toimin tällä hetkellä Hauiskäynnön tiedotusvastaavana. Kyllä. Jeti, mikä on herranen hauiskääntö? Tai kuka on herra hauiskääntö? Kuka on herra hauiskääntö? No se on hyvä kysymys. Hannu Hauis, sen nyt kaikki tietää meidän maskotin, mutta tämä on tämä klassinen, mitä meidän kerhoa kuvaisi 3 lauseella, niin järjestetään voimailuaiheisia tapahtumia teekkareille ja tietysti kaikille Tampereen korkeakouluopiskelijoille, mutta Hermannassa vaikutetaan eniten, niin ehkä teekkarit on eniten tässä läsnä. Ja nykyään on aika vahvasti myös kisaamistoiminta meillä mukana, eli meillä on myös voimannostoseura ja meiltä lähtee SM-kisoihin ja kaikkiin muihinkin kovatasoisiin kisoihin jo aika hyviä nostajia. Tosiaan voimanostopuolelta on myös painonnostotoimintaa ja muutakin voimailuaiheista toimintaa aika paljon. Ja sitten uusille kuuntelijoille täällä puhutaan voimannostosta ja painonnostosta. Nämä ovat 2 eri lajia. Yksinkertaisuudessaan painonnosto on, kun tanko lähtee lattiasta ja päätyy pään päälle. Näitä nostoja on 2. Se on tempaus ja se on työntö. Voimannostossa on lajeja 3. On kyykky, penkki ja maastaveto, josta ainoa, jolla on mitään merkitystä, on penkkipunnerus. Oikein. Ja meille oli tärkeää hauiskääntäläisille kertoa, että mikä se tämän studion salipenkki YT olikaan, Aada? Se taisi olla 455 kiloa ainakin tälle luokanopettajan matikalla. No niin, eli kohtuupätevää porukkaa täällä. Jeti, miten voimamieslajit ovat tulleet kerholle? No mä en alun perin tiedä, mistä ne on tullut. Joku on sinne 2010-luvulla keksinyt, että nämä on ihan hauskoja. Viedä oudon mallisia asioita paikasta toiseen ja ehkä vetää maasta siinä välissä, mutta nyt on tulossa meillä Vapun vahvin muutaman viikon päästä. Puhutaan siitä myöhemmin lisää. Tuossa kaverit mainitsi, että täällä on SM-mitalista ja paikalla, mutta meikäläinen ei sitten muuten ole. Ja siis tämä biisi on mulle semmoinen, että ihan sama oikeasti, että vaikka on huonot välitykset ja vaikka ei nosta SM-mitaleja, niin silti tämä harrastus voi olla tosi rakas ja tärkeä. Niin. Mitä hyviä puolia voimannostossa sitten on niin paljon, Aada, että sä jaksat nostaa? No, ihan vaan se, että on kiva pysyä kunnossa ja kivaa nähdä se kehitys, mutta musta tuntuu, että se tuo ehkä semmoista itsevarmuutta, just kun mä vihellän koripalloa niin opintojen ohella työkseni, niin se on oikeasti aika paljon helpompaa olla siellä kentällä, kun mä oon niin liharekka. Yksi viisas ihminen on joskus sanonut, että voima ei ole ikinä heikkous. Toimii vielä englanniksi paremmin, eli strength is never a weakness. Mutta joo, on tässä voimailussa ylipäänsä paljon muitakin hyviä puolia. Mä ehkä itse nostaisin esiin sen, että kun elämässä tilanteet ja kaikki muuttuu vuosien varrella, mutta jos käyt salilla ja jos teet niitä samoja liikkeitä viikosta toiseen, niin aina vaikeampinakin aikoina pysyy joku semmoinen vakioasia sun elämässä, mitä sä teet, ja sä näet sen kehityksen, toivon mukaan sen kehityksen niin kuin positiiviseen suuntaan myös. Ja tietyllä tavalla niin kuin maadottaa niin kuin sitoo ihmistä hyvin vahvasti elämään, ja tulee semmoiset niin kuin vähän perinteisemmät niin kuin elämän arvot ehkä sitten vahvemmin läsnä. Ja mä haluaisin lisätä tuohon myös sitä, että sitten kulttuuri on nykyään tunnettu aika paljon siitä, että se on hyvin yhteisöllistä. Me ollaan yksilölaji, voimannosto, me ollaan aina lavalla yksin, mutta todellakaan kun lähdetään kisoihin, niin me ei ole koskaan yksin. Siellä on aina se koko porukka paikalla, kaikki kannustaa toisiaan. Me saatetaan kisata samassa painoluokassa toisemme vastaan ja silti aina kanssakisaajat taputtaa selkää, hyvä nosto, hienosti meni, seuraavaksi vähän lisää. Ja tämä on
tullut silti mulle uutena, kun pelannut joukkuepelejä pääasiassa koripallossa, niin aina se koko joukkue oli vähän niin kuin se pahin verivihollinen. Ja hyvät joukkuekaveritkin saattoi olla, jos ne saattoi pelaa samaa paikkaa ja kilpailtiin peliajasta. Jep, just olin sanomassa ihan samaa, että mulla tulee vahvempi niin kuin joukkuelajifiilis voimanostosta kuin jalkapallosta, jota pelasin 10 vuotta. Se on jännä juttu ja varmasti se tietynlainen joukkuehenki näkyy monellakin tavalla tuolla Tampi-alasalilla. Ihmiset, jotka kuuntelee, jotka ei ole hauiskäännössä, niin varmasti tietää sen, että siellä boksilla, siellä on kaiken näköisiä juttuja ja me vähän niin kuin tuntuu välillä, että me omistetaan se sali, vaikka oikeasti yritetään olla ihmisiksi siellä. Ja sitten tuossa kun puhuttiin siitä, että on hyvä itsetunto lähteä viheltämään koripallopelejä tai tällaista, niin siihen niin kuin vähän lisää, että toi salitreenaaminen ja voimannosto itsessään, kun se antaa sellaisen pohjan siihen salitreenaamiseen. Se antaa sellaiset perusliikkeet, perustaidot kehittää sitä salitreenaamista, mikä toimii monen käytännössä kaikkien urheilulajien sellaisena pohjana, kun kesällä ollaan off-seasonilla ja pitää saada lisää voimaa. Aina pitää olla, ikinä ei ole huono olla vähän vahvempi kuin kanssapelaaja. Tietenkin konteksti on vähän eri, niin voimannosto on siitä erittäin hyvä laji opetella siihen taustalle joku oma lajille. Ja tälleen yliopistomaailmassa, kun ajattelee ja miettii niin kuin abstrakteja asioita ja on niin monimutkaista kaikki, niin voimannosto on niin saamarin yksinkertaista. Sitä rautaa ei kiinnosta, ootko sä väsynyt tai milleen sä oot syönyt, ja sitä lajia ei kiinnosta se, että haluatko syödä aamupalan vai et, niin voimannosto pitää meistä vähän niin kuin huolta. Sitten on vaan pakko syödä se aamupala ja olla katsomatta se yksi ylimääräinen jakso, koska sä haluat nostaa. Tuohon yksinkertaisuuteen on kumminkin sellainen pieni miinus, että kun halutaan sitten voimannostossa joskus kisata, niin siinä on aika monta sellaista mutkaa matkassa, että se ei ole ihan valitettavasti niin yksinkertaista, että minä tästä ilmoittaudun kisoihin ja kävelen paikalle ja nostan. Me järjestetään Hervannan hauiskäynnön kanssa tällaisia kisoja, minne voi tulla vaan paikalle teepaita sortsit meningillä, mutta liiton silmissä siinä mielessä, että jos haluaa virallisia tuloksia tehdä, niin pitää aika monta rastia laittaa ruutuun ennen kuin sinne kisalavalle loppujen lopuksi sitten pääsee. Eli Hauisradio, Rakkauden vappuradiossa, me vähän alustettiin kisaamista voimannostossa ja sen, miksi se on yksi ehkä voimannoston huonoja puolia. Ja se on sen takia, että tämä laji on yksinkertaisuudessaan muutettu sääntöjen viidakoksi. Ja otetaan aluksi siitä, että jos haluaa lähteä kisaamaan, niin sinun pitää kirjoittaa ensin 2 sopimusta. Toinen niistä on antidoping-sopimus. Tämä on siis, jos haluaa kisata Suomen voimannostoliiton alla, jonka jälkeen pitää kirjoittaa kisalisenssi. Tämä taas maksaa 90 €. Sinulla pitää tätä ennen olla seura, johon sinä liityt, jolloin sinulla on oikeasti 3 sopimusta. Eli tässä on näitä paperisotaa saa käydä ensin hyvin paljon. Tämän jälkeen pitää odottaa 3 kuukautta, että niihin ensimmäisiin kisoihin saa mennä. Ja tämän 3 kuukauden aikana sinun pitää ostaa kasa välineitä. Jeti, haluatko jatkaa? No joo, mun piti kommentoida tuohon, että vaikka tämä vaikuttaa halvalta lajilta, sä pääset kyllä salijäsenyydellä kyykkäämään, penkkaamaan, vetämään maasta ihan helposti, mutta juurikin toi, että lisenssi maksaa melkein 100 € per vuosi ja kisamaksut on yleensä, SM-kisat lähentelee 100 € nykyään ja myös kansalliset kisat maksaa ja no Niklas mainitsi noita välineitä, niin voitte jatkaa niistä. Joo, ja sitten kun puhutaan vielä niin kuin kisareissuista, mä kävin tuossa Ranskassa European University Cupissa helmikuussa, niin sitten ei se auta, että sä lähdet sinne yksin, koska jonkun pitää viedä sun korotuslaput tosi pienessä ajassa, et pysty tekemään sitä itse, eli sulla pitää olla siellä ihminen mukana. No, sä maksat silloin valmentajalle, huoltajalle lennot, ruuat, majoitukset, ja se vaati multa aika paljon duunia, että mä sain ne kaikki sponsorit. Ja tätä lajia oikeastaan sponssataan hyvin vähän. Et Suomessa on muutama voimanosto-urheilija, jolla on sponsseja, mutta he nippanappa pystyy näillä rahoilla niinku kisaamaan sen vuoden ja nimenomaan niinku käymään ulkomailla, jos on jotain toimintaa siellä. Ja suurin osa näistä sponsoreista on niin, että saa voimannostovälineet, jotka ovat sellainen hyvä alkuinvestointi. Eli jos haluaa kisahyväksytyt välineet, eli ihan millä tahansa rannettuilla vöillä ei saa valitettavasti kisalavalle mennä. Ne pitää olla niin sanotusti IPF-hyväksytyt, eli tällainen kansainvälinen voimannostoliiton pitää hyväksyttää tämä kyseinen valmistaja, että niitä saa käyttää, ja ne maksaa sillä leimalla noin 50 € ekstraa ne välineet. Polvilämppärit ei ole toki pakolliset, mutta aika suositeltavat tuo tulokseen 5-20 kiloa, riippuu vähän
Ne on sieltä 80 eurosta ylöspäin, jos haluat laadukkaat. Ja vyö nyt tietysti kaikkien vöiden Rolls-Royce SPD, se on nykyään joku 270, niin kyllä se on voi suoraan 500 euroa laittaa tähän lajiin, jos haluaa mennä kisaamaan. Mutta tässä taas astuu tämä meidän kerho apuun, hätiin, kaikessa tässä paperisodassa ja muussa. Niin sitten on joku, joka on kokeneempi, sitten se kertoo sulle, okei, nää ja nää. Sitten tämä on vähän niin kuin silleen, kylä kasvattaa uuden voimanostajan. Ja sitten kun jengi kasvaa isommaksi ylempiin painoluokkiin, niin sitten meillä pyörii nämä varusteet. Jollakin on SPD-vyö, niin en mä ole maksanut mun vyöstä 260 euroa kuin 150. Joo, toi on erittäin hyvä toi varusteiden kirpputori. Mä oon joskus kuullut, että yksi herrasmies on ihan penkkimattoakin myynyt tämmöisessä kirpputorityyppisesti, ja se on hyvin harvinainen. Jos joku tietää tämän kyseisen herrasmiehen tai mistä löytyisi matto, niin ostan kyllä 50. No niin, penkkipunneruksesta, koska mulla on teille tunnustus, rakkaat kuulijat. En penkkaa penkistä 100. Voitteko kuvitella? Mä oon siis penkkipunnertanut joku 7 vuotta yhteensä, ja mä oon saanut kisoissa 80 kiloa ylös. Että semmonen homma. Ja mut usein saattaa kysyä joku äijä, että paljon mä penkkaan. Sitten mä kerron, ja se on silleen, niin kuin pettynyt. Mutta hei, jos sä oot tehnyt 7 vuotta hommia sen eteen, niin se on ihan hyvä. Ja joku kysyy, että onko 70 kiloa tarpeeksi, niin siihen työmäärään, mitä sä oot nähnyt tai tehnyt, niin se on just hyvä. Se on kyllä jo ikuisuuskysymys ihan yleisestikin voimaillessa, että mitä on olla vahva, kuka on vahva, mitkä on ne tulokset, mitkä riittää kisaamiseen tai ylipäänsä, jos käyt salilla, että mitä tarvii nostaa, että salilla katsotaan sua ylöspäin. No, se riippuu aika monesta tekijästä. Tässä lajissa on tai ylipäänsä tässä harrastuksessa on niin paljon tasoja, ja sekin jo vaikuttaa, että millä salilla käyt. Jos Tampilla penkkaat miehen alle 150 kiloa, niin et oikeastaan herätä vielä mitään huomiota, mutta meppä 120 kilon penkillä vaikka Fitness 247, niin oot puoli jumala. Ja sitten tuosta, että kuka on oikeasti vahva, niin monesti siihen tulee myös se, että meillä kaikilla, kun me ollaan täällä studiossa aloitettu, on ollut tietyt tavoitteet. Ja mä muistan itse, asetin tietyt tavoitteet seuraavalle 5 vuodelle. Ja sitten kun mä ne saavutin vähän lyhyemmässä ajassa kuin se 5 vuotta, niin aina sinne piti saada lisää. Eli ihan sama, mitä sinne tankoon laittaa, niin kaikki tässä studiossa on todennäköisesti sitä mieltä, että vieläkään ei ole tarpeeksi vahva tai edes omasta mielestään vahva. Kyllä. Sitä tämmöinen viisaus on, että voimanostossa nyt puhutaan miehistä ja naisille voidaan ehkä puolittaa nämä lukemat, mutta on perusteet kunnossa silloin, kun kyykkää 300, penkkaa 200 ja vetää maasta 300. Tästä voidaan olla montaa mieltä, mutta tämä on ehkä vähän karrikoitu esimerkki siitä, että mikään ei ikinä riitä. Ja noi on siis, mä tiedän, että noi on ihan crazy lukemia, mutta mä ajattelen just silleen Tampilla treenaavana, että sit kun mä kyykkään 150, penkkaan 100 ja vedän 200, niin sit mä oon niinku tavallinen mies. Mutta hei, ei tavallinen. Ja sun täytyy kyllä noihinkin tuloksiin treenata, mutta tää on just se meidän alasalin kupla. Että ne on aika hurjia nekin numerot. Käydäänkö tässä pöydän ääressä läpi nopeasti, että mitä on kukin mieltä siitä, että mikä on niinku silleen ihan normi treenaajalle, että käy satunnaisesti salilla, sanotaan on melko nuori ja perusterve mies ja nainen, niin mitkä on hyviä lukemia näissä perusvoimannostoliikkeissä? No mä voisin ottaa tuosta kopin, ja mulle edelleen, olen 5 vuotta elänyt tuolla alasalin kuplassa, niin tämäkin voi olla vähän yliheitetty, mutta oma mielipide on, että jos perusterve nuori mies kyykkää siinä 150-180 kilon välillä, on siellä 90% yläkastissa, se on oikein pätevä tulos, penkkaa 120-140 kilon välillä, on penkkipunnertajista ihan mikä vaan muun sali mihin menee, niin ei todennäköisesti ole toista, joka penkkaa saman verran. Joo, mä oon ehkä suunnilleen samoilla linjoilla noissa liikkeissä siltä, niin kuin jos ajatuksena on, että mitkä on sellaisia niin kuin vaikuttavia lukemia. Mutta jos mä puhun ihan niin kuin perusväestön puolesta, niin mun mielestä niin kuin, jos mies penkkaa 80 kiloa ja se näyttää niin kuin ihan hyvältä se tekniikka, niin kuin sekin pitää ottaa huomioon, että mikä on se suoritustapa, niin kyllä mä niinku, mun mielestä silloin ollaan niinku fyysisesti jo hyvässä kunnossa niinku voiman puolesta ja ihan varmasti muissa lajeissa tulee pärjättyä hyvin. Ja sitten tälleen mimmien näkökulmaan, niin kyllä mä ajattelen, että 50 kiloa, jos sä pystyt penkkipunnertaa, niin sä oot joutunut jo tekemään hommia. Mä muistan, kuinka ylpeä mä olin jostain kympeistä siellä päissä, koska siihenkin piti niinku tehdä töitä. Ja sitä ehkä äijät ei aina niinku tajuu
just silleen, että IPF on laskenut 113% eroa on naisten ja miesten penkissä, niin se on aika hurja. Ja sitten jos sä kyykkäät vaikka ilman mitään varusteita 80 kiloa, niin se on jo paljon. Et hyvin sulla menee. Ja maastanosto varmaan 100-120. Joo, kyllä. Ja sitten on näitä ääripäitä tietysti, mitäs meillä naisissa vedetään maasta yli 200 kiloa nykyään tuolla salilla ja kyykätään lähemmäs sitä 200 kiloa, kohta varmaan ylikin. Ja penkistä myös on tullut se 100 myös meidän salilla, reenaavilla naisilla. Miehillä voi tuplata, jopa triplata noita lukemia välillä, kun nuuttia näkee tuolla alasalilla. Niin. Äsken tuli vielä tarkentavia kysymyksiä chattiin, että mitäs niinku kehonpainon suhteutettu nämä nostot, niin tässä nyt nopea mietittiin, että penkki 1 kertaa kehonpaino miehelle, kyykky 1,5 kertaa ja maastaveto 2 kertaa kehonpaino, ne on jo oikeasti tosi hyviä lukemia ennen ehkä kisaamista. Kisaamisesta sitten vähän lisää kohta erikseen. Naiselle voi ehkä puolittaa noin, onko oikeassa? Puolet kehonpainosta penkki. Joo, en minä tiedä. Ja mä otan tuohon, että sanotaan puolet, 75%. Mä muistan ihan tarkkaan, mikä se lukema on, että naisilla on miesten alakropan lihaksistosta karkeasti 70% ja onko se sitten puolet yläkropan lihaksistosta, niin karkeasti yleensä lihas koko määrää voiman, niin sitten nämä yleensä käytetään, että otetaan noin miesten standardit ja vedetään näillä kertoimilla ne sitten naisten standardeiksi. Joo, mutta penkki on kyllä siis kusisin liike ikinä, jos oot 180 senttiä pitkä ja sun pitää juosta kuntotestit säännöllisesti. Et mä oon niinku 84 kilosten painoluokkaan ihan tosi ruikku, kun mä en voi mennä ylemmäs, enkä mä oikeastaan voi mennä alemmaskaan. Ja penkki on semmoinen murheen kryyni. No, sulla on hyviä ja huonoja puolia sun fysiikassa voimanostoa, mutta mennään siihen toisella puoliskolla tätä meidän podcastia. Olin sanomassa, ollaan Niklaksen kanssa oltu podcastissakin puhumassa näistä asioista ja ei ikinä osata olla hiljaa, mutta joo, piti tarkemmin tuosta kisaamisesta puhua ja ehkä vähän niin kuin antaa referenssi ennen seuraavaa puheenvuoroa, että mitä niin kuin tuloksia maailmalla tehdään. Ja sanotaanko, että miehissä näiden 3 liikkeen yhteissumma, niin jos haluat voittaa maailmanmestaruuden ja et ole, sanotaan yli 100 kilonen, niin pitää olla vähintään yli 10 kertaa kehonpaino. Eli heikoin liike, penkki luultavasti monella, niin pitää olla yli 3 kertaa kehonpaino, mikä on aivan sairasta. Austin Perkins nosti 12 kertaa kehonpainonsa Sheffield Days. Se on semmoinen voimannostokilpailu, mihin jengi tulee vaan rikkoon maailmanennätyksiä, että ne kilpailee vaan omia vanhoja maailmanennätyksiä vastaan. Ja sitten 12 kertaa oman kehonpaino. Tämä mies painaa 74 kiloa kisapuntarin jälkeen. Vähän enemmän sitten, kun pääsee kisalavalle. Siinä on 2 tuntia aikaa laittaa nesteet takaisin kroppaan ja kävellä lavalle penkkaamaan. Kaveri kyykkäsi helposti päälle 300 kiloa. Olisiko ollut jopa 340 kiloa. 74-kiloisena miehenä penkkasi 215 kiloa ja rapiat veti enemmän kuin kyykkäs, mitä muistelisin. Kyllä, Perkkis on toki ihan niin kuin poikkeusyksilö jopa niin kuin maailman parhaiden voimannostajien joukossa. Ehkä myös perspektiivi antaa se, että mitä Suomessa tehdään tällä hetkellä. Itse voin puhua niin kuin 93 kilosta, eli niin kuin keskipainosten nostajien puolesta, niin sanotaan, että päälle 700 kilo yhteistulokset, eli mitä se karkeasti tarkoittaa, 250 kyykky, 160 penkki, 280 veto, jotain sinne päin, niin sillä oot jo mahdollisesti mitalitaistelussa mukana. Että muutamassa painoluokassa tehdään päälle 800 kiloa, mutta niitäkin on yksittäisiä niitä tekijöitä vaan. Naisissa tämä on mun painoluokka, tämä 84, niin sehän on ihan tosi mahdoton nykyään, että ne nostajat kovimmat nostajat löytyy melkein sieltä. Että siellä on niinku 200 kyykkyä, 200 maastanostoa ja sitten reippaasti 130 penkki taitaa olla, että tosi kovia. Kyllä, ja siis tuntuu, että naisten taso Suomen voimanostoskenessä, se nousee paljon nopeammin kuin miesten taso. Siis että miehissä on joitain yksilöitä, jotka on niin kuin maailman tasolla ehkä pärjäisi, mutta naisissa niin kuin tulee joka vuosi joku uusi. Joo, ja se on ollut tosi positiivinen ilmiö, että nyt mitä katsoo aina liitto noita tilastoja välillä julkaisee omissa kokouksissaan, ja se on näkynyt nyt, että naisten keskuudessa salikäyminen on yleistynyt todella paljon, ja sitä kautta naiset on myös aloittanut voimannoston, niin me aletaan pikkuhiljaa olemaan sellaisessa 50-50 jaossa, että meidän kisaajista noin 50% on naisia, 50% miehiä, ja yllätys, meiltä löytyy todella paljon myös lahjakkaita naisnostajia niiden nuorten miesnostajien lisäksi. Nyt ollaan puhuttu paljon
vähän niin kuin kisaamisen aloittamisesta ja kuinka vaikeaa se voi olla ja myös siitä, että no, mitä suunnilleen on se, että on vahva ja milloin ehkä sitten kannattaa aloittaa se kisaaminen. Mutta miten sitten, jos on tarpeeksi vielä päästä, että haluaa sitten kisata voimanostossa, niin siihen liittyy varmaan kaikkia kommerveikkeen, kun käy kisaamassa, vai mitä Aada? Joo, liittyyhän siihen. Just se, että oot treenannut täysillä pitkään, sitten sun selkä napsahtaa just ennen kisoja, sulla on sponsorirahat ja sinnehän on pakko lähteä, lennot maksettu. Ja sitten ne ei edes lennä. Heräät 4, meet 7 lennolle ja sataa lunta, niin voi. Sitten kierrellään pitkin maailmaa ja kävelet joku 24 000 askelta päivässä ja semmoinen. Ja sitten muista ottaa ruokaa sinne mukaan. Mä hain väsyneenä vaan jotain karkkia kaupasta ja sitten mietittiin poikien kanssa, että mitä mä syön punnituksen jälkeen. Ja sittenhän se meni juoksemiseksi aamulla, että kaikkea voi käydä. Joo, voi kyllä ihan mitä tahansa kisoissa käydä. Itsellä ehkä jos kysytään niin kisatarinoita, niin päällimmäisen tulee mieleen oma viimeisin Cell Games-reissu, eli tämmöinen opiskelijakisa tuo Baltiassa. Ja käytiin sitten viisistään siinä Riikassa, en mainitse ketä oli mukana, koska se tähän liittyy muutamikin juttuja, mutta reissun aikana ajettiin siis omalla autolla, sinne tipahti pakoputki Riikan kadulla. Mitäs muuta, meillä ei ollut hotellihuoneita varattu, vaikka piti olla. Sitten kisa-aamuna tietysti eräs herrasmies nukkui pommiin ja tuli taksilla kisapaikalle. No sitten kaikki pääsi kuitenkin kisaamaan, mutta sielläkin sitten erinäisistä syistä meni muutama trikoo vaihtoon, kun ei ihan kaikki ruumiin eritteet pysyneet kisailla sisällä, mutta loppujen lopuksi voitettiin koko kisa sitten joukkueena ja yksilöinäkin kaikki tyyliin pääsi mitaleille. Eli tässä just kisoihin mennessä, eli kun eka on tapeltu kaiken näköisten kommervenkkien kanssa, että sinne kisoihin on edes päästy, niin kisoissa on oma shownsa vielä käynnissä. Eli ensimmäisenä kun kävellään ovista sisään, pitäisi selvittää, missä meidän puntari, missä meidän lämmittelypaikka, missä me kisataan, kuka kisaa ja missä järjestyksessä. Tähän viimeiseen olen itse kokemuksesta unohtanut sen tehdä. Olin ilman huoltajaa, joka ei ole niin suositeltavaa, eli olin yksin kisapaikalla. Lopettelin lämmittelyjä, tyytyväisenä kävelin kisapaikalle ja siellähän oli kyykyt jo käynnissä. Pieni paniikki, missasinko ensimmäisen kyykkyni. En missannut, kävelin kysymään, että milloin mä kyykkään. Sulla on vartti vielä, ei mitään hätää. Siinä hattukourassa sitten takaisin lämpötilaan, että saisinko mä lainata tankoa, mulla on tanko tyhjänä. Joo, mulla on ekoissa SM-kisoissa, missä kävin ihan vaan vähän niin kuin randomina koittamassa kisaamista, niin sieltä kokemus, kun on huoltajana semmoinen herrasmies, jolla on pinkit verkkarit jalassa ja perseessä lukee Rebellious, niin tää oli hyvä alustus sitten kisaa. Meinas unohtua kynäkin. Kynä on aika tärkeä voimannostokisoissa, että voi ylipäänsä kirjoitella mitään korotuslappuja tai muita, niin loppujen lopuksi kisa meni aika hyvin, mutta siltikin siinä oli kaikenlaista kommervenkkiä. Okei, ja mitä on korotuslaput? Siis se noston jälkeen sun huoltaja kirjoittaa siihen seuraavan luvun, minkä sä meinaat nostaa. Paljon siinä on se aika? Onko se minuutti? Se on tasan minuutti. Tasan minuutti, eli aika pieni aikaikkuna. Jos sulla ei ole kynää, niin tulee vähän kiire. Meillä on itse asiassa käynyt niin junnujen SM-kisoissa, että mehän ei sitä korotuslappua ehitty. Että mun huoltaja tuijotti sitä virkailijaa siinä ja sanoi, että ja mä päädyin kyykkäämään 3. joku 125 kiloa. Katoin siinä ihmisiä silmiä ja hymyilin kyykyn pohjalla. Meillä on ollut mulla kisoissa tilanne se, että meillä oli yksi kynä 3 eri nostajalle. Kaikilla muilla oli huoltaja paitsi minulla, mutta silti minulla oli ainoa kynä. Niin sitä on sitten juostu kisaa siellä sitä kynää, että kuka sen saa nopeiten. Toi on silti parempi kuin eräillä painonnoston maajoukkueilla on yhdet kengät 3 nostajalle. Se on jo, siinä tulee kiire. Mä unohdin siis sanoa sen teille selvennykseksi, että mitä käy, jos sitä korotuslappua ei vie. Onnistuneen noston jälkeen niin siihen lisätään siis 2,5 kiloa. Ja varsinkin tämmöisissä koko kropan isoissa liikkeissä, niin 2,5 kiloa vaikka maastanostoa, niin kukaan ei halua tehdä semmoista korotusta. Okei. Joo, yleensä korotukset on kyykyssä, sen lähtee 5 kilosta eteenpäin ja sitten penkissä sen 2,5-5. Kyllä. Ollaan puhuttu paljon voimanostosta ja voimailusta, hyvistä puolista, mutta sivutaanko vähän huonoja puolia? Voiko Aada jotenkin niin kuin kehonkuvaan liittyvät asiat olla huonoja puolia voimanostossa? Ootko koskaan tarpeeksi lihaksikas? No et oo. Esimerkiksi semmoinen ukko kuin Juho Kuusisaari pisti siitä just postauksen, että mikään määrä nostettuja kiloja tai liiniä lihasmassaa ei tuo sulle sitä niin kuin validiutta itsestäsi, sitä hyvää tunnetta. Et tässä ne rimat nousee koko ajan ja jotenkin varsinkin
mimminä, niin musta tuntuu, että mun on pakko pitää mun vatsalihakset näkyvissä, tai sitten joku ilkeä mies sanoo mulle somessa, että sä oot läski, niin ei lasketa. Joo, ymmärrän kyllä. Ehkä miehenä en koe niin isoja kehonkuvapaineita tuossa määrin. Toki sit voidaan taas miettiä, että mihin se niin kuin oma treenaaminen perustuu tai näin, että mä hyvin paljon katson niitä tuloksia, mitä mä teen, mutta just se, että no totta kai tulee silti katsottua välillä omaa peilikuvaa, mutta lähinnä se niin kuin sanotaanko kehon painon seuraaminen liittyy siihen, että pysyy painoluokassa, mutta muuten niin ei se nyt niin paljon itseä kiinnosta rehellisesti. Mutta siksi voimanosto, koska jos sä lähdet miettimään jotain podausta, niin se 5 vuotta ottaa tyyli, että sulla on jalat, pyöreät näkyvät reisilihakset. Mutta voimanostossa, okei, pari kuukautta, varsinkin alussa, kun ei ole vielä paljon treenannut, niin se on 2,5 kiloa. Tai niin kuin pidemmällä aikavälillä sitten tietysti pienenee kilot, mitä nousee enemmän, mutta tai tulos kasvaa kuitenkin. Ja sellaisessa niin kuin yleisestä kehon ihannekuvista, niin ei se, että on liian sanotaan kireessä kunnossa, niin senkin voi viedä ääripäätyysä. Voimanosto ja fysiikka yleensä nähdään sellaisina isoina lihapäinä salilla, mutta tosiaan monet ja isoin osa voimanosteista on siinä painoluokissa 83 kiloa, 93 kiloa, ehkä 105 Suomessa on vähän ehkä yleisempi, niin ne on lihaksikkaita miehiä nämä painoluokat ja sitten siinä on vähän rasvaa päällä, niin se itse asiassa saa ne lihakset jopa näyttämään vähän isommilta. Kyllä, ja ylipäänsä sehän vaatii ihan äärimmäistä genetiikkaa meillä niin kuin doping-testauslajissa, että sä näytät oikeasti niin kuin alle 100-kilosen tai ylikin 100-kilosen miehen niin kuin kunnolla lihaksikkaalta silleen, että sulla on vähän rasvaa. Ja no sanotaan, että suurimmalla osalla nostajista tähän ei ole vaan niin kuin mahdollisuutta, eikä siinä ole mitään pahaa. Ei se tehty susta huonompaa nostajaa tai mitään. Et ehkä enemmänkin just pystyy sit keskittyä siihen, että se, jos nyt omasta kehosta silleen välittää, että miltä se näyttää, niin et kyllähän se niin kuin treenivuosien edetessä varmasti tulee lisää lihasta, mutta kunhan ei vertaa aina siihen kaikkeen, mitä somessa näkee, että pidä itsensä liian huonona. Niin ja tähän tosi monesti liittyy vähän sama ilmiö kuin mitä käy tuossa tuloksissa, että aina pitäisi saada enemmän ja tosi monesti mitä pidemmälle menee, niin se itse asiassa kertautuu se efekti. Eli mitä enemmän on kehittynyt, lähtenyt sitä alkupisteestä eteenpäin, niin sitten myös ne odotukset itselle kasvaa ja sitten sitä ruokkii sitä kuvaa siitä, että ei ole vielä tarpeeksi hyvä, ei ole tarpeeksi lihaksikas ja niin edelleen. Ja sä et voi niinku vahvistua kasvamatta, koska sun on pakko syödä, että sä voit tehdä sitä lihasmassaa, niin se on ollut ehkä semmoinen hankala. Tavallaan kun istut johonkin koulun ruokalaan ja sitten joku istuu vastapäätä sua on silleen 6 perunaa. Ja sit mä oon silleen, että no niin, hienosti laskettu, tiedäthän. Joo. Kyllä, se on aika yksilöllistä. Tuohon piti vielä kommentoida, että aika monella kerhon nostajalla on jossain vaiheessa käynyt se, että on liian pitkään, muun muassa itsellä siis, liian pitkään ollut alemmassa painoluokassa ja tuntunut, että eihän mä nyt tuohon ylempään niin kuin ikinä mene, että musta tulee lihava tai näin. Mutta itse asiassa se vaan jarruttaa sitä kehitystä. Eli ensimmäisen 3 treenivuoden aikana ei ainakaan kannata miettiä yhtään, jos kisaakin, niin yhtään sitä, että mihin painoluokkaan mun kannattaisi mennä, vaan menee vaan siihen, mihin nyt luontaisesti sillä hetkellä sopii. Joo, ja sitten taas ihmisenä, joka ei, no vähän jarruttelin ton painoluokan kanssa, mutta sitten kun sinne menee, niin alussa tietty kehonkuva muuttuu niin nopeasti, ei pääse oma pää oikein mukaankaan siihen, niin tulee vähän sellainen olo, että ehkä mä oon liian isossa painoluokassa. Se siirtyminen itsellä mä siirryin siis painoluokasta 105-120, siinä on 15 kiloa välissä, se on aika paljon kehon painoa saada kirittyä kiinni, niin mulla meni 3 vuotta saada se niin, että mä alan olemaan tyytyväinen siihen. Oliko Aadalla vielä tähän nopeasti loppuspiikkiin? No joo, just se painoluokka, että mä varon sitä superia sen takia, että sit siellä on niinku semmosia paljon huomattavasti itseään isompia, kun se on joka 4 se painoluokka, niin siellä saattaa olla silleen 140-kiloinen nostaja. Ei vaikka mä en edes nosta mistään mitaleista, niin olisiko sillä edes väliä? Puhuttiin Hauisradiossa vähän voimanoston ikävistä lieveilmiöistä. Esimerkiksi siitä, että sä et ole koskaan itses mielestä tarpeeksi hyvä, mutta varsinkin semmoiset jutut kuin loukkaantumiset sitten syö sitä menemistä siinä. Esimerkiksi just, että aina ennen kisoja napsahtaa joku selkä ja joku oli kysynytkin siitä, että meneekö täällä paikat, niin ei välttämättä. Joillain menee, joillain ei ja sitten kuntoutetaan ja lähdetään taas grindaa. No tuohon pohjustuksen, että voimanosto ja voimalulaita on ylipäänsä aika niin kuin turvallisia lajeja. Että siellä meillä menee aika harvoin mitään rikki ja ne paikat, mitkä menee, on niin kuin aika kumminkin mitättömiä. Että joo,
tämä nyt on hyvä pohjustus sille, että kohta puhutaan siitä, että mitä kaikkea kerholaisilla on viime aikoina on mennyt rikki, mutta silti verrattuna palvelulajeihin tämä on aika turvallista. Ja yleensä kun me puhutaan, että jotain menee rikki, niin se ei mene sellainen leikkausasti rikki, se on sellainen kiputila. Se yleensä myös paranee itsessään ja mikä on yleisempää just voimalajeissa on sellainen pienet säröt, pieni kipu aina jossain lihaspaikassa. Ne on paljon yleisempiä meillä voimalajeissa, kun sitten taas palvelulajeissa saattaa mennä polvet yhteen jne, ja ne on sitten taas vähän pidempiaikaisia kipuja ne. Kyllä. Nyt, mitä nyt viime aikoina on kerhossa mennyt rikki on juurikin selkiä, ehkä vähän lonkkia. Pahimmat on ollut juurikin välilevyn pullistuma-asteella, mutta kumminkin silleen, että kyllä ne mun tietääkseni on kaikilla parantumassa tässä, kellä onkaan mennyt. Studiossa oli joista itsellä pientä kremppaa ollut lonkissa ja olkapäissä ja näin, mutta aika hyvin pysynyt koko urani ajan ehjänä. Se on itse asiassa yksi aika tärkeä ominaisuus, osittain itse aiheutettu ja osittain myös niin kuin vaan ihan tuurista genetiikasta kiinni oleva ominaisuus voimannostajalla, että pysyy ehjänä. Joo, mulla on itsellä aika lailla samaa, että ei tullut sellaisia pidempiaikaisia. Että alussa mulla vähän olkapäät tuppasi tulehtumaan. Onneksi perheessä on urheiluhieroja, joka osaa tämän asian korjata. Ja sitten loppujen lopuksi mä löysin siihen liikkeet, miten ne pysyy sitten ehjinä. Et se on vähän sellaista hakuammuntaa, kun etsii niitä sellaisia ennaltaehkäisiä liikkeitä ja sitten myös niitä niin kuin parantavia liikkeitä, että ne saa ne kiputilat pois. Mutta ei todella ollut mitään sellaista, että pitäisi lähteä akutaan hakemaan apua tyylisiä vammoja. Ihan vaan siis silläkin pystyy välttämään, että syö tarpeeksi, nukkuu tarpeeksi, eikä tee mitään niin kuin ihan käsittämättömän tyhmää, niin kuin meikäläinen joskus vetopaino oli ärsyttävä, niin vedin sitä ihan huonosti irti säärestä ja sitten sieltä keskiselästä luiskahti joku ja oli vuoden remppa siinä sitten, että älä tee mitään tyhmää. Joo, ne käsittämättömän tyhmät asiat ei toki aina ole niitä, mitä olettaisiin. Muun muassa Niklas on mun mielestä, mitä kerran koitit, että mikä on suurin maastavetopaino, mikä tulee lämmittelemättä, ja sen jälkeen totesit, kun 250 liikkuu paremmin kuin koskaan ennen, että mitä järkeä tässä lämmittelyssä on. Toki lämmittely on oma juttunsa yleensä. Onko siitä joku tutkimus, että kehon lämpötilan noustessa jollain asteella, niin lihasten aktivaatio nousee 15%, jotain tähän suuntaan, mutta silti se, että se lämmittely ja semmoinen, että käydään kaikki nivelet läpi joka treenissä, niin ei sitä läheskään kaikki tee. Se on ehkä enemmänkin semmoista, että tuntee oman loukkaantumishistorian ja sen perusteella tietää ne akilleen kantapäät, miten sitten lämmitellä aina ennen reeniä, kun tehdään jotain sillä kropalla. Toki tähänkin on eriäviä mielipiteitä. Ja tähän vähän puolustan itseäni tästä, että kyllä olen tehnyt näitä typeriä temppuja, että kokeillaan miten vastaveto lähtee ilman lämmittelyä. Siihen sellainen pohjustus, että siihen aina kun jotain nostaa, niin pitää sen verran keskittyä, että tiedostaa milloin tangosta pitäisi päästää irti, milloin ei puske, kun tietää, että selässä tuntuu sellainen ikävän tuntuinen paine, pitäisikö nyt vähän runtata kovempaa, niin mä tiedostan nämä asiat itse ja silloin kun mä näitä tein, niin se saattaa se 250 liikkua, mutta siihen ei laiteta sen enempää, että se oli se yläraja, että sen voi tehdä kohtuu turvallisesti ja se riski silti on kohtuu typerä. Mun absoluuttisesti tyhmin juttu ennen niitä vetoja, missä mun selkä hajosi, niin vedettiin Topiaksen kanssa niin 300 silleen, että me oltiin molemmat siinä raudassa. Sitten kaikkea tuommoista tyhmää sitä voikaan tehdä. Kyllä, mutta ehkä tilastollisesti tälleen hauiskäännön sisällä, niin missä tapahtuu eniten loukkaantumisia, niin tää on pakko sanoa, että se on lentopallo. Ja ei tästä sen enempää. Tänään ihmisille, jotka ovat ostaneet hauiskäännön hauiskalenterin, niitä myytiin tuossa viime vuonna ja ovat erittäin hienoilla kuvilla varustettuja. Tänään on itse asiassa kerhon merkkipäivä. Tänään on lentopalloon liittyvä merkkipäivä, eli Jukin polvi on mennyt tänä päivänä noin, onko siitä 2 vuotta? Voitaisiin puhua vähän palautumisesta, koska voimanostajalla se on aikamoinen Tetris se sun viikko. Kun periaatteessa ne 4-3 kertaa viikossa, mitä sä treenaat, niin sä saisit ne mahtumaan. Mutta sitten kun on kaikkea muutakin, niin saattoi käydä niin, että penkkasin 3 päivää putkeen. Ei ehkä se kaikkein paras. Ja sitten mä kuulen niitä keissejä, kun joku aloittaa salilla käynnin ja puhuu sille sen PT:lle, että pitää treenaa 7 kertaa viikossa, että kehittyy, niin ei. Sun kroppa ei tule ottaa semmoista treenimäärää ja sä jäät siimaksi. Ikävä kertoa tämä sinulle, mutta näin se on. Se on ihan totta, joo. Mutta se on kyllä tosiaan aikamoinen Tetris välillä se, että kun pitäisi nukkua hyvin ja syödä hyvin ja ajoittaa ne syömiset vielä reenien osalta hyvin ja kuitenkin pysyä painoluokassa ja näin. Treenatakin oikeina päivinä, voi mitä tässä tehdä.
Siihen on tietynlainen ratkaisu. Haluaako tohtori Lepoaho jatkaa tästä? Kyllä, tähän on niin sanottuja suorituskykyä parantavia aineita. Niitä on myös nimitetty palauttaviksi aineiksi, niin sanotut restorative-aineet. Näitä ei saa antidoping-sopimuksen alla käyttää. On myös aineita, jotka auttaa palautumista, joita saa antidoping-sopimuksen alla käyttää. Mutta nämä ovat siis peruslisäravinteet, kuten sinkki, magnesium, jos auttaa kyseistä henkilöä nukkumaan, se auttaa palautumiseen. Sitten on kreatiini, joka auttaa siihen, että lihakset varastoivat enemmän vettä. 70% lihaksesta on vettä. Ja oikeastaan eikös kreatiinin vaikutus perustu vielä siihen, että se palauttaa nopeammin sitä energiaa kiertoon siellä solussa? Kyllä juuri näin, että ATP palautuu paremmin sen veden mukana myös sinne lihaksistoon. Eli periaatteessa jos haluaa ihan optimoida tämän touhun, niin voisi vetää kreatiinia myös treenin aikana, niin se lievästi, puhutaan prosenteista, niin palautuu nopeammin se energia sinne kroppaan. Kyllä. Ja tosiaan tuossa vähän Niklasta heitin bussin alle, niin mehän ollaan kaikki testattuja urheilijoita ja tosiaankaan ei käytetä mitään. Ja siitä haluaisin kohta kertoa, Aada puhuu vielä väliin, mutta että minkälaista oikeasti se testaaminen on, eli kun sua käydään urheilijana testaamassa, niin mitä se käytännössä on, koska tämä oli mullekin ihan mysteeri ennen kuin mulle ekan kerran se tapahtui, ja käydään se kohta läpi. Keskustakampuslaisena olen käynyt Atalpalla joskus erehtynyt treenaamaan ja mulla on ollut hauiskäynnön paita ja ihmiset on tullut juttelee, kysynyt, että miten ne nostaa siellä ja sitten mä oon kertonut ja sitten on tullut hiljasta ja oltu silleen, että no ne varmaan roinaa. Mutta hei, tiedättekö, meillä ei kellään olisi rahaa. Haluatteko te kertoa, että paljon se maksaa se ja paljon maksaa, jos jäät kiinni? Se maksaa, liitolla on sellainen sakkosysteemi, eli jos jäät, se vähän riippuu siitä, että mistä sitä jää kiinni, eli jos jää piristeistä, yleensä ADHD-lääkkeet on tähän syyllinen, unohdettu hakea se erityisvapautus ADHD-lääkkeisiin, ne lasketaan piristeiksi, jotka ei ole sallittuja kisojen alla. Nämä on aika yleisiä, että ihmiset unohtaa tämän paperisanan. Jos jäät anabolisista aineista kiinni, se on saman tien 4 vuotta kisakieltoa ja 5 tonnin lasku kotiin. Ja meillä vanha sopimus itse asiassa luki kerholle niin, että maksat liiton 5 tonnin laskun ja maksat kerholle vielä toisen 5 tonnin paukun. Niin siinä on aika nopeasti tili tyhjänä. Joo, ei ole kyllä tällainen puitteissa mitään järkeä. Ja no niin, ylipäänsä aineiden käyttö, se on ihan oma juttunsa sitten puhua siitä, mutta tälleen kootusti, niin siinähän ei oikeastaan mitään järkeä ole. Että jos haluat kehonrakennuksen huipulle, niin mä voin nähdä sen, mutta sit pitää olla todella hyvä geneettinen potentiaali, että sitä ylipäänsä kannattaa aloittaa. Mutta joo, tosiaan tämä, että millä tätä valvotaan, tämä testaamisjärjestelmä, niin se on Suomen urheilun eettisen komitean alla, kansainvälisen doping-testausjärjestön alla, VADAn alla myös, ja tosiaan niin kun ollaan kaikki kirjoitettu antidoping-soppari, ja mitä siihen kuuluu käytännössä, niin meitä voidaan tulla testaamaan kotoa tai sitten kisoissa vielä useammin, jos siihen nähdään syytä. Siihen on parikin eri perustetta, miksi voidaan testata ihan vaan on nimetty urheilija tai sitten kisamenestys tai muuten, mutta itse on muutaman kerran tässä nyt viimeisen vuoden aikana testattu. Ja tämä testausprosessihan on siis sellainen, että sinulle ilmoitetaan ovelta, eli sinulla on 2 minuuttia aikaa, sinulle soitetaan ovekelloon random aikana, ja jos et ole Adamsissa, Adamsissa sun pitää itse ilmoittaa, että missä sä oot ja tiettyinä tuntina niin kuin aina 1 tunti yhdestä päivästä. Eli tämmöinen huippu-urheilija, joita on vielä vahvemmin koskeva testausjärjestelmä. Kyllä, mutta muuten tämä perustuu siis siihen, että testaajat näkee, sä oot siinä antidoping-sopimuksessa kertonut, missä sä asut, ja karkeasti ne myös sosiaalista mediasta seuraa, missä sä treenaat. Ne tulee sinne paikalle vähän niin kuin kalastelemaan, että voisiko tämä ihminen olla täällä, ja sitten ne soittaa perään, että jos et sä nyt ollut siellä, niin oletko kotonasi, ja sitten tulevat testaamaan. Varoaika on minuuteissa, eli ennalta arvaamattomia. Kyllä. Testauksen käytännössä tarkoittaa sitä, että pissataan purkkiin. Tämä on mielenkiintoinen kokemus, kun ei hirveän usein tule pissattua toisen valvovan silmän alla. Itse saa sentään niin kuin toimituksen tehdä, mutta tämä on tärkeä osa, sitä virtsanäyte on yksi osa ja toinen on verinäyte, sitä ei aina oteta, mutta itseltä on otettu myös sekin. Ja se on, jos on neulakammo, niin sekin on vähän oma juttunsa, itsellä onneksi sitäkään ole. Mutta tosiaan noin 2 juttua ja sitten tietysti kauheasti henkilötietoja kaikkien täyttämistä ja saat ilmoittaa kaikki lääkeaineet, mitä käytät sun muut ja sitten ne näytteet lähtee laboratorioon ja pahin on se, että sieltä tulee puhelu 2 tai 3 viikon kuluessa
sieltä testaajilta tai eri toimijalta, jos olet jäänyt kiinni. Ja jostain syystä aina sen 3 viikon jälkeen, siinä ajoissa, niin tulee jostain tuntemattomasta numerosta puheluita. Ja ne on aina jotain Vattenfallin sähkömyyjiä. Ja se on jännä, miten se ajoittuu näin, mutta viime kesänä monta kertaa kävi tää, että sieltä tulee aina uudesta numerosta puheluja. Sitten mä oon sillä, että ei hitto, että onko siellä ollut jotain jäämiä jossain lisäravitelissa, mitä käyttänyt, ja onneksi ei. Mitäs tässä S-Marketin pre-workoutissa on oikein ollut, että täällä soitellaan perään, että nyt on testit jäänyt negatiiviseksi? Meillä on nyt viimeiset puoli tuntia tämmöinen tehtävä. Meidän pitää rakentaa täydellinen voimanostaja, semmoinen, joka voittaisi maailmanmestaruuden tilanteessa missä hyvänsä. Haluatko Niklas aloittaa, että minkälaisia fyysisiä ominaisuuksia tai geneettisiä lahjoja tällä voimanostajalla pitäisi ehkä olla? Kyllä, minä valitsisin, otetaan raajan pituuksista, jotka aika pitkälle määrittelee noita liikeratoja näissä liikkeissä. Mä ottaisin ihmisen, jolla on keskivertoa lyhyemmät reidet oman pituutensa nähden. Olisi sellainen 93, 105 karkeasti. Tällä hetkellä varmaan 105 on vähän vähemmän kilpailua, niin sellaiseen painoluokkaan ja erittäin pitkät kädet. Tämä siitä, että tämä ihminen olisi kohtuulahjakas kyykkääjä, mutta erityisen lahjas maastovetäjä, varsinkin sumovetotyylillä. Haluaako jompikumpi jatkaa? Aada. Niin, koska kyllähän ne pitkät kädet, niin nehän syö penkkipunnerusta, niin kuin varmasti voitte uskoa, mutta suhteessa sit yhteistuloksesta, kun kilpaillaan, niin se maastonosto on se, mistä ne mitalit siis vedetään. Eli ehdottomasti maastonosto ja pitkät kädet eka. Kyllä. Nyt taisi olla juuri kuukausi sitten loppuneissa Euroopan mestaruuskisoissa tämä klassinen 83-kilosissa tämä Asein Enahoro-niminen unkarilainen nostaja. Hän voitti siis kultaa ihan hyvällä yhteistuloksella. Hän olisiko ollut yli 50 kiloa jäljessä ensimmäisenä olevaa penkkien jälkeen, eli ennen maastavetoja, ja voitti reilusti ihan uskomattomalla maastavedolla. Voimanostossa ennen vanhaa oli sellainen sanonta, että jos puolet yhteistuloksesta on maastaveto, niin ei ole hyvä voimannostaja, on vaan hyvä maastavetäjä, mutta nykyisillä säännöillä raakavoiman nostamisesta, mitä suurin osa, siis missä suurin osa kisaa, mikä on kaikkein suosituin, koska ei tarvitse ostaa mitään välineitä, niin tämä on itse asiassa epätosi väite omasta mielestäni. Kyllä se näin vähän tuppaa olemaan, että ei siis todellakaan puhuta minkään sumovetämistä vastaan. Ei olla täällä, mutta niin se vaan, että hyvät maastavetäjät on yleensä hyviä voimanostajia. On toki sitten muitakin perusominaisuuksia, kuten lihassolujakama, että olisi niin kuin semmoinen jamaikalainen pikajuoksija-tyyppinen, että on pelkkiä nopeita lihassoluja ja se auttaa aika paljon nostamisessa. Sen lisäksi jänteiden kestävyys, että pysyy ehjänä, se on aika tärkeää. Semmoisilla ominaisuuksilla, mitä kehonrakennuksessa tarvitaan, niin kuin lihasten kiinnityskohdat tai näin, periaatteessa niillä ei ole niin paljon väliä, että kunhan sulla on vaan se raajan pituus, se niin kuin luu on tarpeeksi pitkä, niin kyllä se lihas sit kiinnittyy riittävän hyvin. Sitten sellaisia niin ei niin fyysisiä asioita, niin pitää olla tarpeeksi sekaisin. Ja mä meinaan tällä vähän sitä, että pitää olla sellaista tiettyä uhkarohkeutta, tietynlaista hulluutta, vaan päättää, että kyllä minä nostan tuon raudan. Sanotaan, että treenit voi mennä todella huonosti. Koko kisapreppi on ollut yksi kaos ja silti tämä kaveri kävelee lavalle täynnä itseluottamusta, että kyllähän minä laitan 20 kiloa viime kisaa enemmän rautaa tankoon ja kyykkään sen alas, kävi mitä kävi. Tuosta joku laittoi tähän, että iso kengänkoko varmaan auttaa tasapainojen nostoa, niin menisin ruveta nauraa, kun sekin on päin helvettiä. Mulla on tosi pienet jalat ja paskat nilkat ja hirvittävän pitkä reisi ja sopusuhtaiset kädet. Et en saanut edes pitkiä käsiä, että kaikki on niinku pielessä, mutta se ei niinku ihan sama, koska siinä vaiheessa, kun oot pummannut sen ekan kyykyn ja kaikki on pielessä, niin jotenkin saat kuitenkin lyötyä niitä kiloja vikaan nostoon, niin kyllä vaan saat tulla tyytyväisenä pois. Kyllähän ne tavallaan niin kuin se on ihan erillään siitä, että laji kannattaa harrastaa ja kannattaa niin nauttia kisaamisesta ja voi olla tosi hyväkin siinä, vaikka ei olisi siunattu parhailla geeneillä. Mutta niin kuin painonnoston puolella ehkä enemmän vielä tehdään noissa isoissa maissa, Kiinassa ja näin, niin voimanostossakin periaatteessa voitaisiin joskus, kun tästä lajista tulee oikeasti suosittu, niin tehdä niin, että niin kuin 5-vuotiaat laitetaan riviin ja katsotaan, että kellon pisimmät kädet ja näin, ja otetaan sut voimanosto treenaamaan sitten heti, kun sä oot siihen valmis tyyppisesti. Eli optimoida se, että kenestä tulee maailmanmestari, se voidaan nähdä aika aikaisin, jos vaan sanotaan sitten muut ominaisuudet, kuten henkiset ominaisuudet riittää siihen. Kyllä, ja tuohon vähän, että miksi
penkkipunneruksella ei nykysäännöllä ehkä pärjää niin hyvin, on se, että se on nosto, jota on eniten sääntömuunnettu. Peruskatsojalle se saattaa olla erittäin outoa, kun ihmiset penkkas ennen vanhaa, tästä on kumminkin jo 4 vuotta aikaa, niin 3 sentin penkkejä, eli sai ottaa maksimikaaren, ei ollut niin sanottua minimiliikemäärää, mitä penkissä piti tehdä. Eli erityisen lahjakkaat ja lyhytkätiset penkkaat pystyy vähän tappelemaan sillä, että mitä ne häviää tuossa maastavedossa, mutta absoluuttisesti nykyään tämä ero on niin, että esimerkiksi meillä pitkäkätinen Pasi vetää minua noin 40 kiloa enemmän, mutta penkkaan häntä vain 20 kiloa enemmän. Jos kyykkäisimme saman verran, hän silti voittaisi. Jatketaan täydellisen voimanostajan rakentamista. Äsken puhuttiin vähän fyysisistä ominaisuuksista, mutta siihen liittyy paljon muutakin. Eli voimanostossa aika harvoin edelleenkään on semmoisia urheilijoita, jotka on aloittanut niin kuin urheiluuransa voimanostosta. Ja yleensä nämä parhaat voimanostajat tulee muista lajeista. Haluatteko avata, että mistä lajeista yleensä tulee parhaat? No mulla ei oikeasti teille mitään dataa, mutta tässä seurailleena, niin jos olet joku voimistelija tai missä on niin kuin tosi paljon kehon hallintaa, niin oot aika vahvoilla. Joo, mä olin sanomassa samaa ja muistelisin, että mä oon viime vuonnakin puhunut samaa, että meidän itse asiassa huippulahjakkuuksista niin Juuli Kostian on mun muistaakseni myös voimistelijataustainen ja se kehon hallinta omalla kehonpainolla, niin se on oikeasti todella arvokasta tässä lajissa, vaikka me kyykätäänkin siis aina tangon kanssa ja tehdään tangon kanssa, mutta se oman kehon hallinta niin se on todella tärkeää siinä alkuun. Just se, että sä saat itsesi vahvaan hyvään asentoon, mistä työntää, niin se on aika paljon helpompaa kuin että näin ei olisi. Kyllä. Tietysti sitten muita lajitaustoja, mistä tulee maailmalla menestyneitä, on ehkä amerikkalainen jalkapallo, rugbykin, jos siinä pysytään ehjänä. Oikeastaan molemmissa lajeissa, jos pysyy riittävän ehjänä, että pystyy voimanostamaan, mutta ei kumminkaan pysy niin ehjänä, että pystyy sitä omaa lajia jatkaa. Et parhaat superivoimanostajat monesti tulee jenkkifutiksesta, niin kuin Amerikassa justiinsa, ja se on vaan, siinä käytetään niin paljon alakroppaa ja ylipäänsä se laji niin kuin seuloo läpi ne lahjakkaimmat jo itsessään, niin siitä on hyvä jatkaa sitten voimailua. Kyllä, ehkä suomalainen versio tästä oli sitten se jääkiekko, koska ei lähinnä ehkä pelkästään sen itse lajin kanssa, vaan myös se, että kun joku urheilulaji jossain maassa on suosittu, niin isompi osa lahjakkaista urheilijoista, lähtökohtaisesti vain lahjakkaista urheilijoista, hakeutuu tämän lajin pariin ja sitten ne seuloontuu siellä pikkuhiljaa, että kenellä on lahjat siihen lajiin ja sitten jos tämä ei ole niiden juttu, niin ne sitten seuloutuu muihin lajeihin. Kyllä, ja ylipäänsä melkein oikeastaan mikä tahansa lajitausta, jossa olet mennyt niin kuin pitkälle siinä lajissa. Sä joudut paljon tilanteisiin, jossa sun pitää sietää painetta ja myöskin se kurinalaisuus, että sä jaksat treenaa viikosta toiseen, niin ne tulee niin kuin siinä mukana ja ne on erittäin tärkeitä ominaisuuksia voimailijalle, koska pitää pystyä treenata, oot sä kuin lahjakas tahansa, niin vähintään 5 vuotta, yleensä yli 10 vuotta putkeen, että sä pääset maailman tasolle. Ja niin kuin sietää semmoista tylsyyttä, koska me aika harvoin voimanostossa, mä en tiedä, onko tämä kaikille ihan selvää, että me ei mennä niin kuin tappiin asti, tai meillä ei ole mitään semmoisia kunnon haippeja. Että se on oikeasti aika tylsää, toistuvaa duunia. Joo, yksi erittäin menestyksettä voimannostaja maailmalta, sellainen kaveri kuin Price Kanadasta, voittanut Kanadan mestaruuden 10 kertaa, niin sanoi, että jos 80% treenaamisesta on vaan tylsää sellaista whatever-treenaamista, niin sitten menee todella hyvin. Se ei ole huonoa, se ei ole hyvää, se on vain sitä peruskauraa. Ja sitä pitäisi suurin osa treenaamisesta olla, ja sitä se pääasiassa onkin. Kyllä, ja sitten vielä pitää muistaa, että se treenaaminen on myös tämän lajin niin kuin kiinnostavin osuus. Että just se syöminen, palautuminen, ne on ne oikeasti, missä se kehitys tapahtuu. Ja se on erittäin tylsää, jos joutuu viikosta toiseen vastoin omaa tahtoa rajoittaa sitä omaa arkea, että haluaisi käydä ulkona koko ajan tai muuten vaan niin kuin on kiireinen elämäntyyli ja sitten se ei riitä se aika siihen voimailuun. Mutta kukaan meistä ei oikeasti ole niinku täysin optimaalinen mihinkään ja ollaan niinku kerrottu, että tämä on aika kamalaa välillä ja tylsääkin, niin miksi ihmeessä te teette tätä? No vastaus ekaan kysymykseen ei aina tarvitse olla optimaalinen. Mä yleensä itse elän sellaisella 80-20 säännöllä, että 80% asioista kun tekee oikein, niin voi 20% tehdä huonommin ja pärjää oikein hyvin, se on jo paremmin kuin suurin osa. Minkä takia mä teen tätä? Se on mielenvikaisuutta. Niin, kyllähän tähän omalla niin kuin, kokemuspohjalla on niin kuin, kasvanut. Olisi hyvin vaikea kuvitella elämää ilman tätä niin kuin, lajia ja ylipäänsä meidän yhteisöä täällä. Et tietysti jos tästä muuttaa jotain komponenttia, että vaihtaa salia tai muuten, niin se voi muuttaa sitä omaa motivaatiota tehdä näitä juttuja, mutta nykyään tämä on niin pelkkä tottumus jo, että mä treenaan ja tästä saa niin kuin, just irti niin paljon sen takia.
Joo, kyllähän me siis vietetään 10 tuntia tuolla, ainakin te varmaan enemmän, mutta mulla on 10 tuntia viikossa treenit yleensä siinä. Niin siellä ollaan boksilla, niistä tulee lähimpiä ystäviä niistä ihmisistä. Mutta vaikka näitä asioita ei olisi, niin mä oon tullut siihen tulokseen, että sit kun sä saat sen raudan ylös, mihin sä et ennen vois kuvitellakaan, että sä kosket, sä pitelet sitä käsissä sitä isoa maastanostoa, niin se on se, minkä takia tätä niin kuin tehdään. Joo, ja semmoiselta filosofiselta näkökannalta mä mietin sitä, että kun elämässä ylipäänsä on hyvä oikeastaan aina olla joku päämäärä, mitä kohti mennään. Mutta se on myös hyvä, että jos sä saavutat päämäärän, niin aina on toinen päämäärä, mitä kohti mennään. Eli se itse nautinto, se merkitys kaikkeen tulee siitä, että sä oot matkalla johonkin. Ja niin kuin voimanosto on niin kuin pienoiskoossa tämä elämän merkitys. Eli sä oot aina matkalla kohti niitä isompia kiloja, mutta sitten kun sä opit niin kuin nauttimaan siitä itse nostamisesta, niin sä oot tyytyväinen myös siihen, mitä sä teet sillä hetkellä. Haluaisimme puhua vähän vielä tuosta psyykkisestä puolesta tätä lajia. Täällä on hyvää kokemusta studiossa. Aara kävi ensimmäisissä kansainvälisissä kisoissa ja pääsi jännittävän tilanteen äärelle, kun viimeinen kyykkyysyritys oli siitä, että pysyykö kisassa mukana vai ei. Aara, haluatko avata tätä tilannetta? Joo, siinä tosiaan aikaisemmin kerroin, että oli vähän mielenkiintoinen reissu ja menin sitten avauskyykkyyn. Kyykkyhän on siis ensimmäinen laji ja ne avausnostot on lyöty sitten lukkoon, niin sä menet sen nostamaan ja mähän en ottanut mitään kiintopistettä. Mä menin hirveällä raivolla sinne, mitä mä en koskaan tee. Mä en ottanut kiintopistettä, sitten mä vaan upposin ja sitten mä olin siellä. Jonkun hiton alle 130 kilon kanssa. Ja nyt mä mietin, että jos mä en saa tätä ylös, koska sä et voi ottaa enää alemmas, niin mähän lennän tästä kisasta. Mulla on 2 000 € sponssa ja me ollaan lennetty tänne. Niin ai että, siinä sitten keräiltiin. Ja nostin 7,5 kiloa enemmän, mutta oli vähän jännät hetket. Mutta keräsit kyllä hyvin itsesi niin kuin ihaltavalla tavalla, että itsellä kävi myös syksyllä vähän semmoinen lapsus, että tipuin tuossa meidän omista osmikisoista pois, kun ei avauspenkki liikkunut ja se oli ensimmäinen kerta omalla uralla, vaikka onkin ollut lähellä joskus, että ei niinku tuu avausnosto, mutta nyt kävi niinku virhe, että tuli otettua liian iso paino. Ja se on mielenkiintoinen, vähän semmoinen niinku kathartinen kokemus, puhdistava kokemus se, että kun mokaat jossain näytön paikassa niin sanotusti, kun siellä lavalla kumminkin se voi kuvitella, että siellä ollaan vähän niin kuin esiintymässä, vaikka siellä ollaan tekemässä omaa nostoa, niin kaikki kattoo, periaatteessa sulla on minuutti aikaa ottaa se oma tila ja oma aika näyttää muille, mitä sä osaat, ja sit kun sä et osaakaan, niin se on vähän jännä fiilis. Joo, siitä saa se ihan omanlaisensa adrenaliinipiikin, kun vähän kikkailee lavalla. Itsehän kikkailin penkin SMissä ja en kisasääntöjen mukaan ottanut renkaiden päältä kiinni. Ja siinä sitten kävi niin, että oli 15 sekuntia aikaa ottaa oma kisaenkka lavalla. Ja jollain tavalla se sitten sieltä onnistui ja sen jälkeen sitten keräiltiin itseä takahuoneessa, että mitäs seuraavaksi, vielä pitäisi mennä lavalle. Kyllä, mutta sitten kun se onnistuu ja sitten kun teet ennätyksessä kisassa ja kisa menee tosi hyvin, niin se on aivan käsittämätön se niin kuin piikki, just niin kuin Nikolas sanoi, se adrenaliini. Ja ihan kaikki muukin se niin kuin saavuttamisen tunne, että se on se muutama minuutti vuodessa, jos onnistut, niin sulla on niin kuin semmoinen fiilis, että tämä laji on aivan uskomattoman mukava. Mutta ne raskaimmat hetket on just silloin, kun sä tuut sen surkean tuloksen kanssa, sä et nostanut mitä piti, niin sitten sieltä, että miten mä edes kehtaan niin kuin mennä tänne lavalle. Ja sitten sieltä itsensä kokoaminen, niin mä oon kokenut, että se on kaikkein vaikeinta palata sinne salille sen jälkeen, kun oot epäonnistunut. Tervetuloa vielä meidän viimeiseen Speaking House radiossa. Ennen kuin pääsette meistä eroon, niin mainostetaan vähän meidän toimintaa, mitä on vielä vappuna ja keväällä tulossa. Ja isoimmat jutut, mitä vappuna nyt tulee, onko oikein saada, että ensi viikolla tiistaina vai 2 viikon päästä tiistaina meillä on vapun vahvin tuossa etunurtsilla. Joo, 21. päivä. Siellä on vähän voimamieslajeja. Kukaan meistä ei ole oikeasti voimamies niin kuin siinä lajissa, niin meillä on vaan hauskaa hömppää. Joo, eli ensi tiistaina nähdään, kun vahvat miehet ja naiset nostaa tuolla tukkia ja maasta ja kantaa raskaita asioita pitkin tietä. Ja siinä on Nurtsi Challenge vissiin vieressä, niin pääsee sitten seuraamaan molempia samaan aikaan. Kyllä, ja pääsee luultavasti meillä vielä koittamaankin noita perusvoimamieslajeja, eli jos haluaa tukkia itse koittaa nostaa, täällä on ihan hyviä tukkeja meillä Tampilla näkyy, niin isoja, 70-kiloinen tämä miesten melkein, niin sen jos saa ylös, niin voi sanoa, että on kyllä vahva. Ja sitten meillä on semmoinen ihana tapahtuma kuin rankingit yleensä 2 kertaa vuodessa, ja mä näkisin, että se olisi semmoinen hyvä tapahtuma, niin kuin, jos sä käyt salilla, ja sua kiinnostaisi tietää, että laskettaisiko nämä mun maksimit. Tavallaan se, että vitsi mä oon vahva, kun mä kyykkään tämän verran. Vaikka oikeasti se vaan näyttää kyykyltä, mutta se ei tosiaan ole syvää nähnytkään, niin käy testaa
että laskettaisiko? Kyllä. Nyt vielä keväällä meillä tulee, ei ole kaikille avoin tapahtuma, vaan ihan meidän kilpailupuolen tapahtuma. Mennään vaihteeksi taas Riikaan, Cell Gameseihin voimanostamaan. Meillä on todella iso ja vahva joukkue ja mennään edustamaan Tampereen yliopistoa ja tavoitteena on voittaa jälleen kerran Tampereen yliopistolle titteli sieltä, että ollaan Suomen ja Baltian vahvin yliopisto kautta ammattikorkeakoulu. Sellainen reissu, missä just niin kuin Jeti sanoi, että yliopistot kisaa keskenään ja sieltä yleensä hyviä tarinoita tulee, koska matka on pitkä. Se kestää, no nyt tällä kertaa 4 tuntia vähemmän autossa, mutta kumminkin matka on erittäin pitkä täältä Tampereelta sinne Riikaan asti. Siinä ehtii sattua ja tapahtua. Joo, meitä lähtee 20 ihmisen porukka sinne, kun on maajoukkue. Et varmasti tulee kimuistoinen kokemus. Mietin parhaiten kavereitten kanssa vähän reissua. Ja siihen kuuluu vielä vähän nostamista, niin mikä sen parempaa kuin ottaa maksimit ulkomaisissa kisoissa. Ja nyt mä sanon tän, että mun on nyt nostettava se 400, please. 400 kyykkyä Aadalle. 400 kyykkyä, siitä on hyvä lähteä rakentamaan yhteistulosta kisoihin. Eli meidän somesta pystyy tätä kisamatkaa todennäköisesti seuraamaan. Kaikki tästä huoneesta sinne lähtee. Kaikki itse asiassa tässä huoneen sisällä myös siellä nostavat. Niin sitä voi seurata sieltä. Jeti. Meidän muutakin somea, juuri tätä Instagramia Hervana Hauskääntö kannattaa seurata. Sinne tulee säännöllisesti ihan kaiken näköistä sisältöä. Tehdään välillä vähän yksinkertaisempaa, eli kaikkien reenejä vaan ja näin, mutta tapahtumien mainostusta ja tälleen. Ja kiitos kun kuuntelitte Rakkauden Vappuradiota ja Hausradiota.